Moikka! Tällä ja seuraavilla videoilla pääset mukaan meidän Norjan reissulle. Ollaan tässä Vaasassa. Samaa reittiä mennään kuin viime vuonna aika pitkälti. Muutama paikka sinne jäi, mitkä alkoi sen verran kiinnostelee, että mennään nyt katsoa miltä siellä näyttää. Tuo on kätevä tuo lähtöselvitys tuossa, kun tulee autolla. Automaattisesti tunnistaa, niin ei tarvitse kun nappia painaa, niin saa liput ja portit aukeaa. Yö oltiin tuossa Vaasan lähettyvillä ja tästä nyt sitten starttaa tää meidän reissu. Tervetuloa mukaan! Varattiin laivalippu edellisenä iltana. Autokannella oli vähän täydempää kuin vuosi sitten meidän reissulla, mutta reilusti siellä oli nytkin tilaa. Kesällä varmaan on enemmän matkustajaliikennettä. On kyllä ihan huikea sää tälläkin kertaa. Viime vuonnakin kun mentiin, niin oli hieno auringonpaiste. Nyt on toki vielä vähän lämpimämpi, kun on noin kuukausi myöhäisempi ajankohta, mutta tosi kiva. Laivalla oli tosi hiljaista. Kahvilan puolella oli seisovassa pöydässä lounasta ja matka menikin mukavasti syödessä ja maisemia ihaillessa. Hetken aikaa mentiin vielä jäiden seassa. Nyt ollaan perillä täällä Uumajassa. Otellaan tässä autokannella vielä, että päästään tästä ajelemaan ulos. Mutta on kyllä tosi kätevä tää 3,5 tunnin laivamatka. Menee ihan hujauksessa tuo aika tossa ja pääsee suoraan tästä näin ajelemaan. Ja jes. Tästä starttaa noin 550 kilometrin ajomatka. Minä jatkoin tässä vaiheessa vielä ajamista, mutta sitten vaihdettiin kuskia loppumatkan ajaksi. Tässä ollaan Lyckselen kohdalla ja pysähdyttiin tankille. Ruotsissa on tällä hetkellä halvempaa dieseliä kuin Suomessa. Tämän tien nimi on Blåvägen ja järvimaisemat matkan varrella ovat todella upeat. Tiet olivat sulaat ja kuivat koko matkan ajan. Ajomatkan aikana nähtiin yhteensä 3 hirveä, parisenkymmentä poroa ja pari jänöjussia. Autoliikennettä näin vappuaattona oli todella vähän. Tästä näkyy Hemavaan laskettelukeskus. Täällä käytiin viime vuonna laskettelemassa ja lautailemassa. Vieläkin rinteet olivat auki. Illalla todella myöhään saavuttiin tällaiselle levähdysalueelle, missä oli matkailuautoille omat paikat. Täällä ei ollut ketään muita. Viereisellä tiellä ei ollut liikennettä ja yö oli tosi hiljainen. Me käytiin illalla Moi ranassa katsomassa, josko sieltä olisi saanut tankattua vesisäiliön. Kyllä sieltä vesipiste löytyykin, mutta jotenkin se ei näyttänyt siltä, että siitä oltaisiin juomavettä otettu. Nyt pidetään peukkuja, että seuraavalla taukopaikalla vesihana on jo auki.
ihan täydellistä, että nämä vesihanat on täällä jo päällä ja onnistuu nuo tyhjennykset ja muut, niin tällaisella aika huikealla paikalla vielä tämä koko paikka. Täydellistä. Tässä levähdyspaikalla onnistui kaikki tyhjennykset ja veden täytöt. Aivan täydellistä. Tästä enää 16 kilometriä Stockvågenin satamaan ja aamun ensimmäiselle lautalle. Tässä ollaan nyt Stockvågen satamassa. Mennään tuolla laivalla Lovundille. Parisen tuntia kestää. Jonkun verran täällä on jo porukkaa jonossa. Tästä sitten 2 tunnin ja 10 minuutin matka Lovundin upealle saarelle. Seuraava video luvassa näistä maisemista.